Radiohartaus. Isän ja pojan ja pyhän hengen nimeen. Terveisiä Aurinkorannikolta, olen karjalaisen Jarmo, Aurinkorannikon seurakunnan pappi. Jeesus oli innokas oman aikansa Raamatun käyttäjä. Jeesuksen aikana synagogissa luettiin Tooraa, eli Mooseksen kirjoja sekä suuria profeettoja. Jeesuksella ei ollut käytössään meille suotua etuoikeutta, eli uutta testamenttia. Tämä ei kuitenkaan pitkätukkaista mestariamme haitanut, sillä Jeesus näyttää lainaavan kerta toisensa jälkeen paljon Mooseksen kirjojen ja muun vanhan testamentin tekstejä, ja jopa yhdistelevän niitä sujuvasti toisiinsa. Jos sinulla on Raamattu ulottuvillasi, etsi sieltä ensiksi 5. Mooseksen kirjan 6. luku ja 5. jae. Rakasta Herraa Jumalaasi koko sydämestäsi, koko sielustasi ja koko voimastasi. Käännä sitten 3. Mooseksen kirjan 19. luku ja 18. jae. Älä kosta omaan kansaasi kuuluvalle, äläkä pidä yllä riitaa hänen kanssaan, vaan rakasta lähimmäistäsi niin kuin itseäsi. Minä olen Herra. Piipahdetaan hetkeksi Israeliin 2000 vuoden taakse. Siellä on nimittäin jälleen kerran tilanne päällä. Jeesus on juuri ripittänyt saddukeuksia varmaankin aika rajuin sanankääntein, ja fariseukset ovat sattuneet kuulemaan tästä episodista. On selvää, että fariseukset haluavat maksaa Jeesukselle korkojen kanssa takaisin. Ja tätä varten he perustavat työryhmä ja pohtivat yhdessä, kuinka he oikein saisivat laitettua Jeesukselle luun kurkkuun. Tuo Nasaretin puuseppä nenäkkäinen vastauksenee alkaa nimittäin ottaa fariseusten porukkaa totisesti pattiin. Ja on hyvä näpäyttää häntä. Ja niinpä tuo fariseusten työryhmä saa suunnitelmansa kasaan. Valitaan yksi heistä, joka on lainopettaja, kysymään Jeesukselta kinkkinen kysymys. Opettaja, mikä on lain suurin käsky? Ajatuksena on nimittäin palauttaa Jeesus omista suurista luuloistaan ja taivasharhoistaan takaisin maan päälle. Luulen, että Jeesus katselee haastajansa silmiin ja ottaa mielensä ja sydämensä tallelokeroista pari Raamatun jaetta vastaukseensa. Hän nappaa yhden osan 5. Mooseksen kirjasta ja toisen kohdan 3. Mooseksen kirjasta ja niputtaa ne sulavasti yhteen. Rakasta Herraa Jumalaasi koko sydämestäsi, koko sielustasi ja mielestäsi. Tämä on käskyistä suurin ja tärkein. Toinen yhtä tärkeä on tämä. Rakasta lähimmäistäsi niin kuin itseäsi. Näiden 2 käskyn varassa ovat laki ja profeetat. Niin lainopettaja kuin koko fariseusten porukka jää monttu auki jälleen ihmettelemään Jeesuksen vastausta. Jeesuksesta sanottiin, että hän puhui niin kuin se, jolla valta on, eikä niin kuin kirjan oppineet. Kaikesta nähdään, että Jeesus arvosti vanhaa testamenttia ja vahvisti vanhan testamentin kirjoitusten arvon ja merkityksen puheissaan kerta toisensa jälkeen. Mutta silti hänen puheissaan oli jotakin erilaista kuin fariseusten puheissa. He käyttivät samoja Raamatun tekstejä, mutta silti niissä oli toisenlainen taustasoundi. Miksi ihmeessä oli näin? Fariseukset hallitsivat lain yksityiskohdat, mutta sen sanoma oli kauan sitten kadonnut heidän sydämestään. Heidän ulkoiset tekonsa olivat oikein, mutta sisäiset motiivinsa olivat vääriä. He kyllä suullansa puhuivat oikeista asioista, mutta heidän sydämensä ei ollut mukana heidän puheissaan. He tekivät Jumalan käskyistä asioita, jotka entisestään kuormittivat muutenkin jo taakkojen alle nääntyviä ihmisiä. Mutta mitä sitten? Mitä tämä liikuttaa minua vuonna 2024? Väitän, että se sama sanoma, mitä Jeesus julisti 2000 vuotta sitten, on voimassa yhä tänään sinunkin elämäsi kohdalla. Kerran kerrotaan, että Jeesus meni synagogaan ja avasi kirjakäärön ja löysi sen kohden, jossa sanotaan, Herran henki on minun ylläni, sillä hän on voidellut minut. Hän on lähettänyt minut ilmoittamaan köyhille hyvän sanoman, julistamaan vangituille vapautusta ja sokeille näkönsä saamista, päästämään sorretut vapauteen ja julistamaan Herran riemuvuotta. Erään toisen kerran Jeesus sanoi, että en minä ole tullut maailmaa tuomitsemaan, vaan pelastamaan. Eli Jeesuksen puheissa oli aivan toisenlainen ulottuvuus kuin fariseusten tekopyhässä hurskastelussa. Fariseukset lisäsivät ihmisille uskon kahleita ja Jeesus julisti uskon vapautta.
Johannes kirjoittaa Jeesuksen kuoleman jälkeen kirjeessään, sitähän Jumalan rakastaminen on, että pidämme hänen käskynsä, eivätkä ne ole raskaita noudattaa. Kaikki, mikä on syntyisin Jumalasta, voittaa maailman. Ja tämä on se voitto. Tämä on maailman voittanut meidän uskomme. Elämme Jeesuksen seurassa ei ole raskasta, orjuuttavaa sääntöjen noudattamista. Ei tekopyhää pilkun viilaamista, jossa ei voi hymyillä, nauraa tai nauttia elämästä. Ei. Se on nauttimista siitä, että saamme yhdessä vapahtajan kanssa kasvaa päivä päivältä kohti hänen syvempää tuntemistaan. Eikä Jeesusta turhaan kutsuta vapahtajaksi, vai mitä mieltä sinä olet? Oikein siunattua päivää.